Moikka vaan kaikille, se on MR Hylje täällä taas uuden Minecraft Survival-videon parissa. Ja tänään meidän tavoitteenamme on tehdä toi kauppahalli ja viimeisellä toi talon katto ja sitten siirtää yksi vielä kyläläinen tonne aerofarmin paikalle. Aloitetaan heti aiheesta. Eli ensimmäinen voisi olla se, että me niinku koitetaan tehdään alussa meille buketti, koska buketti on tärkeä. Mulla on vielä siihen materiaalit. Mä en tee sen. Buketti on tehty, niin sitten me aletaan kaivaa. Sitten me teemme ehkä tärkeän asian. Sitten me voisimme tehdä noita työläistä. Tulee siihen. Aloitetaan sillä, että meillä ei ole farmeja täällä ja me tarvitsemme ison farmin. Koska me tarvitaan viljaa noiden kyläläisten lisäännyttämiseen, niin aloitetaan sillä, että teemme tähän. Ajattelin, että vähän tulee tänne päätyy, niin kun tulee chesti, semmoinen farmikasti, niin semmoinen chesti, missä me voidaan säilyttää siidejä ja on vähän kurkku vähän kräheä, niin pitää vähän ääntä säästellä. Nämä nyt tekee nopeammin. Menen kattoo nopeammin. Mitä mulla porkkana ainakin meillä on. Porkkana me tarvitaan noiden kultaisiin porkkanoihin, kun me perunaa meillä täällä chestissä taitaa olla kaikki mitä meillä on. Sokeriruoka pitäisi saada kasvaa. On hirveästi tehtävää. Eikä meillä oikeesti ole siemeniä. Mä heitinkö mä jossain kohtaa mainissa. En heittänyt siemeniä pois, koska mä mietin sitä hetken, että heitin ehkä vahingossa siemenet pois. Mitäs mä tekisin nyt? Tehdään puukuokkauska. Sitten meillä laitetaan terraa, meillä ei oo. Mulla on siis mukaan seuraavaksi kun me saadaan näitä farmeja kuntoon, niin sitten me varmaan aloitetaankin farmeilla me aloitetaan. Noniin. Mä en oo sitten mikään hyvä peli. Varminkin lisää puuta. Mä nimittäin teen tuon se arkku. Enemmän kerralla kivikuokka, koska se on vähän kestävämpi kuin puukuokka. Noniin. Elikkäs tässä näistä me saadaan myös infinite.
Tää vie perunaa, mutta siemeneiksi meillä tulee. UMK muuten lähestyy ja on vähän hauskaa näitä Euroviisuedustaja Suomelle. Laittakaa tuonne kommentteihin, mä laitan tähän videoon nyt kommentit toimimaan tai laittakaa vaikka mun Discordiin, niin veikkauksia, kuka on Suomen seuraava Euroviisuedustaja. Kuka on teidänkin lempiri näistä edustajista. Katsotaan sitä sitten. Ai, kerrotaan nyt, että kyllä. Seuraavaksi tämä projekti, eli siis tämä on minun oma kyläläishaus. Tästä aivan hirveästi luotetaan. Ja meillä tulee sinne tulee ne meidän kyläläiset, koska me tarvitaan kyläläisiä, että me saamme tonne, kun meillä tulee ne farmit. Ja tehdään tosta näin näytelmiä. Eli nyt vaikka tässä välissä niin voidaan. Täällä on vielä lisää meillä. Me saadaan aika hyvin mennä armoitteluun, mutta me täällä itse. Mulla löytyy näin jokainen. Tehdään me tässä välissä. Tänään mehän ei. Tänään me ei kuota varmaan hirveän kauan kun mulla on. Ja me teemme tänään, mä teenkin sinne muutakin kuin kuvasin. En editoi vaan. Hakkisin myös niinkun. Suunnittaisin vähän miten päivitetään tätä mun nykyistä kokonaisuutta, jolla kuvata, koska mun kuvaus on vähän miten on huono kalusta ja mä tarvitsin uutta. Vois suunnitella sitäkin tänään, että miten me nyt miten me sitä tehdään. Niin. Aloitetaan hetken kuluttua niin pari, kun mä oon vähän kaivellut. No niin, näin paljon sitten tuli mainittua pois tästä. Niin, aika paljon nyt on mainittua. Ja tämä kaikki. Tuossa siis just pitää kyllä purkaa. Tässä näkyy niin. Tässä on vielä lattiaa. On näyttää mitä saa. Saanko mä yhtään luuta? Ei. Sain. En mä tarvitse. Saanko mä saamme ehkä siitä? Farmit on kasvanut. Jes. Näyttää mitä mä sitä hakkailuista. Tänne pitäisi portaat. Ne on vähän. Ja me saatiin näin paljon kiveä. Tässä välissä tässä vaiheessa voisimme tehdä siis tähän nyt on tien, joka itse asiassa on helppoa. Hän tulee niin, me tarvitsemme vähän puuta. Haluan tästä käyttää, niin otamme vaan tätä.
Minnehän mä tehtäis varastot, kun mä en tiedä sitä ite. Mä oon ideoita 500, miten mä tehtäisin. Se on näin helposti. Pitää vähän suunnitella. Sitten jos tekis varastot jonnekin aivan huonoon paikkaan, niin sitten ne alkaa purkaa. Mutta kun ne alkaa purkaa, niin tulee ihan hirveästi. Pitäisikö mun tehdä, kun tuonne vuoren sisään tulee kuitenkin toi. Niin, vois tehdä sen suoraan sen. Moikka! Mä kuvaan! Moi, mä kuvaan! Ei oo ongelma. Minä vaan muuta. Tää on nyt vähän tiellä tää talo. Toinen kun kohtaa jakso, niin kerätä toi sato täältä. Ja laittaa teidän leipää. Ja tähän tulee toi. Tähän tulee toi. Niin tähän tulee toi. Voitais tässä nyt antaa vähän kyläläisille leipää ja sitten lopetella jakso. Se on. No niin. Annetaan loput jälkeen. Tää vie yksi. No niin, olisiko tää jakso? Noniin. Siis ensi jaksossa me rakennetaan toi katto ja kyllä siellä sisustetaan tai miten se vapaa-ajalla sitten. Niin. Mutta nyt se olisi tässä kohtaa se olisi moikka!